Lähtökohtaisesti, kun niihin väistötiloihin siirrytään, niin ne on aina paremmat tilat kuin ne vanhat tilat. Eli suhtautuisin erittäin positiivisesti siihen, että lapsi pääsee uusiin, turvallisiin ja terveellisiin ja hyvin toimiviin tiloihin. 2020 maaliskuussa jouduttiin lähteä huonoa sisäilmaa karkuun Samppalinnan koulutalosta. Tämä muutettiin Lemminkäisen kadulle väistötiloihin, ammattikorkeakoulun tiloihin. Ja siellä Lemminkäisen kadulla sitten oltiin siihen asti, kun päästiin muuttaa tänne. Eli täällä on 1, 2 ja 3 desimaalia. No mehän muutettiin 3 vuotta sitten syksyllä tänne Ruiskadulle. Pitkällisten tutkimusten ja vaiheiden jälkeen todettiin tuolla meidän vanhalla koululla, Luolavuoren koululla, aika nopeassa aikataulussa, että kosteusongelmat ja mikrobiongelmat on sen tasoisia, että muutto tulee heti. Ja nyt ollaan ymmärretty, että tässä saadaan niin kauan olla, kunnes sitten se Luolavuoren koulu ratkeaa jollain tavalla. Ensinhän kaikki on lähtenyt siitä, että on päätökset siitä siirrosta. Sitten kun meillä on päätös, niin sitten lähdetään tosiaan se yhteistyöhön koulun kanssa ja yleensä se ensimmäinen kontakti on sitten se rehtori. Aloitellaan ihan tällaisilla perustietoja kyselemällä, eli kuinka iso on koulu ja kuinka monta ryhmää, minkälaisissa ryhmissä toimitaan. Lähdetään tämmöisiä perustietoja keräämään. Eli lopputuloksena on sitten tämmöinen alustava tilaohjelma, jonka kautta sitten pystytään sitä hankintaa kilpailuttamaan. Tämä on niin kuin mikä tahansa rakennus, että ei mistään käy ilmi, että olisi paraakki tai väistötila tai tilaelementti. Että voidaan jopa sanoa, että rakennus on ehkä terveempi, kun se on rakennettu säältä suojassa talotehtaalla ja sitten toimitettu tänne tilaelementteinä. Täällä ei ole kyllä sisäilmaongelmia, että tämä on siinä mielessä puhdas ja se on tosi monelle hirveän tärkeä asia. Meidän suunta näyttää sillä tavalla, että on ollut niin kuin joustavaa ja toiveita on kyllä niin kuin otettu huomioon ja kuunneltu. Se, mitä se koko prosessi ja projekti onnistuakseen tarvii, on ammattilaisten yhteistyötä ja se onneksi sujuu meillä kaupungissa kyllä hyvin.